lämpimästi tervetuloa itse kullekin. En tiedä, kuka on täällä ensimmäistä kertaa ja kuka sadan, että itse olen toista kertaa. Ja viime kerta oli oikein siunattu ja ihana. Ja olet tehnyt hyvän valinnan, kun olet tänne siis tullut. Me aloitetaan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Meillä on täällä tänään duo, joka on ilmeisen uskollinen parivaljakko. Ja tuttu näissä illoissa Jari Sipilä, Ilmari Kauppinen, jotka johti meidät äsken ylistykseen. Illan puhuja, meillä on Joonas Mähöinen, tervetuloa. Ja sitten meillä on tuttu illan emäntä, Helja Markkula. Ja Arja Kauria palvelee meitä käytännön asioissa. Ja Ari Kuittinen striimaa, niin että sitten siellä kotosallakin kaikki saamme tai saavat nähdä ja kuulla ennen kaikkea. Opetusta Jumalan sanaa yhtyy rukoukseen. Johdannoksi tuohon ehtoolliseen niin lupasin lukea muutaman jakeen Mikkelin päivän teksteistä ja sanoa pari sanaa ennen synnin tunnustusta. Luen ensin tästä toisesta Mooseksen kirjasta. Herra sanoi, minä lähetän enkelini kulkemaan sinun edelläsi, suojelemaan sinua matkalla ja viemään sinut siihen paikkaan, jonka olen sinulle varannut. Olikohan siitä nyt sitten 45 vuotta, kun olin Englannissa Brightonissa EFN kielikurssilla ja oli ensimmäinen ilta. Toisin kuin meillä Suomessa, niin siellä illat ovat pimeitä. Me palattiin juuri tutustuneina. Meitä oli noin 35-40 nuorta, jotka oli tavattu ekan kerran silloin päivällä ja iltapäivällä ja illalla. Ja palattiin sitten omiin isäntäperheisiin eli englantilaisiin koteihin. Ja kauhean innokkaan tutustumisen ja sorinan äärellä siinä, kun bussi ajaa pimeän hautausmaan ohi, oivallan, että ei ole todellista, että tämmöistä hautausmaa, että mä en kyllä ohittanut päivällä. Siitä ampumaan tietysti ulos ovesta, kun bussi pysähtyi ja ajattelin, että kuinkahan paljon tästä täytyy vielä mennä takaspäin. Eihän mä tullut ollenkaan ajatelleeksi, että ei ollut mitään haju yhtään mistään. Siis mä jäin yksin sillä pysäkillä, että kuinka paljon mä oon mennyt ohi ja mihin suuntaan sitten, kun mä lähdin tietysti muka siihen suuntaan, eikä mistä bussi tuli, mutta heti ekassa risteyksessähän mä ihmettelin, että mistä se muuten tuli. Ja oli aika pelottavaa, kun 15-vuotias tyttönen siellä kulki ja oli ihan siis todellakin sysipimeätä. Ja sitten alkaa näkymään huoltoaseman valot. Ja siellä on sitten semmoista porukkaa, josta ajattelin, että ehkä ei ole hyvä, että hoksaavat, että mä oon eksyksissä. Ja että mä vielä kaiken lisäksi oon ulkomaalainen ja hädin tuskin puhun tätä englannin kieltä. Ja varsinkin, että mulla ei ole puhelinnumeroa. Siihen aikaanhan oli puhelinkoppi, siis ei ollut mitään kännyköitä. Ja mulla ei puhelinnumero eikä osoitetta. Ja kyllä siinä tuli huokastua ja en ollut ehtinyt edes kunnolla rukoilla, kun menisin törmätä yhteen meidän kurssin nuorista miehistä. Ja mä olin, ei ole, siis se oli niin enkelin ilmestyminen, että mä ajattelin, että tämä on niin kuin enemmän kuin Pietarille silloin siellä vankilassa. Mä olin niin, että ei ole todellista paljon uskomaton, että mitä sä teet täällä, että asutko sä tässä, onko sun isäntäperhe täällä. Ja hän sanoi, että ei lähelläkään. Että hän lähti saattamaan yhtä kurssilaista, joka just ei osannut sinne isäntäperheeseen. Ja sittenhän mä tietysti avauduin, kun Pandora lipas ja kerroin kaiken ja hän totesi, ei hätää. Hän tietää sen sun talon. Ja hän saattoi mut ihan ovelle asti. Ja se oli kerrassaan niin ihmeellinen juttu, että mä tänäkin päivänä ihmettelin, että olikohan se oikeasti ihan se poika, vai oliko se ihan enkeli. Meille tänä viikolla puhutaan paljon siitä, mitä Raamattu kertoo myös, että ihmisten kautta enkelit puhuu ja ilmestyy.
Mutta sitten mulle oli tämä jae, kun nyt hebrealaiskirja sanoo näissä kirkkovuoden teksteissä, sen tähden meidän on tarkoin ja tunnollisesti pidettävä mielessämme se, minkä olemme kuulleet, siis evankeliumin ilosanoma, etten ajautuisi virran viemina harhaan. Et sillä lailla ihan kuulkaa voi tapahtua, eikö? Et tästä evankeliumistakin voi kaiken innostuksen ja kaiken elämän positiivisen jutun keskellä, niin alkaakin ajautua ihan harhaan ja pudota yhtäkkiä bussista ja olla ajat, missä mä oon. Ja apostolien teoissa tosiaan kerrotaan siitä, miten Pietari kohtasi enkelin. Ja enkeli sanoi, nouse kiireesti. Kahleet putosivat Pietarin käsistä. Enkeli sanoi, vyötä vaatteesi ja pane kengät jalkaasi. Pietari teki niin. Ja enkeli sanoi, heitä viitta harteillesi ja seuraa minua. Ihan niin kuin minä seurasin sitä mun opasta. Pietari lähti enkelin mukaan. Hän ei kuitenkaan ymmärtänyt, että se mitä hänelle tapahtui oli totta, vaan luuli sitä näyksi. Mutta lopuksi, kun enkeli yhtäkkiä oli poissa ja Pietari turvassa, hän sanoi totisesti, nyt tiedän mitä tapahtui. Herra lähetti enkelinsä ja auttoi minut Herodeksen käsistä. Näin mä tänään rukoilen, että mekin saataisiin kokea, että minkä äärellä me ollaankaan kenties eksyksissä. Että Herran enkeli, Jumalan pyhä henki, meidän puhuja tänään, esirukoilijat, niin saisi olla se ääni, jossa me saataisiin havahtua. Totisesti nyt tiedän. Herra lähetti enkelinsä. Auttoi minut pimeyden käsistä. Mä en tiedä, onko meillä virsikirjoja. Jos ei ole, niin tosiaan synnintunnustus 705 siellä on, jos sellainen teillä lähettyvillä on. Mutta voit ihan sydämessäsi vaan liittyä tähän synnintunnustukseen. Armollinen Jumala, tunnustan edessäsi, että synti on sitonut minut, enkä kykene vapauttamaan itseäni. Olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja torjunut käskyjesi siunauksen. Sinä näet kaiken väärän, senkin mitä itse en näe. Armahda minua poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä. Sinun syntisi annetaan anteeksi. Tämän synnin päästön julistan sinulle Isän ja Pojan Pyhän Hengen nimeen. Jesus, Lord, I'm here.
otetaan tuo Joonas tänne tervetulleeksi ihan juuri. Mutta sitä ennen haluan vähän haastaa sinua, että onko sinulla hyvä Jumala. Nosta kätesi, jos sinun Jumalasi on hyvä Jumala. Wow, yes. Eli kun näin on, niin sitten kun Joonas on puhunut siinä, niin sitten saat mahdollisuuden lyhyesti tässä todistaa, että mitä Jumala, kuinka hyvä Jumala on tai mitä hän on tehnyt sinulle. Se on tosi ihana kuulla, jos rohkenet tulla tänne. Mutta nyt tervetuloa Joonas. Hienoa, että olet täällä. Amen. Halleluja. Hei, ihanaa olla täällä. Ihan mahtavaa. Mun nimi on Joonas Mähönen. Mä oon Stadin Skloddi. 15-vuotias, kun mä tajusin, että Malmikin on Helsinki. Mä oon asunut niin ydinkeskustassa koko elämäni. Ja mulla on yksi tunnustettava asia teille. Mä oon aivan korviaani myöten rakastunut Jeesukseen. Aivan lääpälläni. Ei, ja mä en niin voi sille mitään. Niin mä toivon, että Jeesus jotenkin paistaa ja kirkastaa musta tänään, koska mä en voi vaan pitää sitä sisälläni. Eilen olin töissä, me oltiin aamulla pelaamassa sulkapalloa duuniporukan kanssa ja sitten kerroin siinä kavereille, että on menossa tänään telkkariin rukousohjelmaa ja siinä rukousohjelman välissä mä olin sopinut aikaisemmin yhden työpalaverin, niin mä hävisin välillä siitä ohjelmasta pitämään työpalaveria ja tuli takas ohjelmaan, niin mä sain sillä yhden mun työkaverin katsomaan sen rukouslähetyksen. Niin kirkastaa Jeesusta kaikkialla. Halleluja. Toivottavasti teillä on tänään teidän muistiinpanot mukana. Jos ei ole, niin jos teillä on teidän puhelin mukana, niin ottakaa asioita ylös. Mulla on päivän täydeltä raamattua teille. Ja jos te ette tykkää raamatusta, niin varoituksen sanon, nyt voitte vielä lähteä karkuun. Mutta jos te tykkäätte raamatusta ja sillä on teille merkitystä, niin mun rukous on se, että nämä sanat muuttaa teidän elämän tänään. Koska kun me kohdataan Jeesus, niin meidän elämä muuttuu. Saa sanoa aamen, saa huutaa halleluja, saa nousta ylös ja vaikka tanssia välissä. Ollaan tosi epäsuomalaisia tänään. Mut voisi kategorioida tähän niin kuin, miten sä sanois tämmöiseen karismaattiseen kategoriaan. Mä oon vaan niin elossa. Ennen kuin mennään raamattoon, mä kerron pari sanaa itsestäni, jolle en ole vielä tuttu. Mä oon tosiaan Helsingistä, semmoinen 33 vuotta tulee kohta mittariin. Mä tuun kaduilta. Mä elin ensimmäiset 22 vuotta elämästäni suhteellisen kurjissa olosuhteissa, oli rikollisuutta, oli päihteitä, hyvin rajuja kokemuksia, jotka johti siihen, että 9 vuotta sitten yksissä juhlissa mä päihteiden yliannostuksen takia menehdyin. Mä sain täysrajahalvauksen, mä kaaduin lattialle ja nesteet tuli mun hengitysteiden eteen ja mä tukehduin omiin vatsanesteisiin. Mä irtosin ruumiista, mulle näytettiin elämä filminä ja mulle kerrottiin, että mä joudun vastuuseen kaikesta, mitä mä oon tehnyt mun elämän aikana ja se oli selkeä, että mä oon menossa helvettiin. Jumala antoi mulle mahdollisuuden tulla takaisin. Selkeästi tässä ihan yhtenä lihana ollaan. Mä toivoin halvauksesta. 5 vuotta myöhemmin mä olin kotona täysin epätoivoisena siitä, että mulla ei ollut mitään ratkaisua saada sitä synnin tuntoa pois mun sydämestä. Ja mä olin valmiina ottamaan oman henkeni, kun viimeinen asia, mitä mulle tuli mieleen, Jeesus Kristus. Mä sanoin, että Jeesus, anna mulle anteeksi. Jeesus tuli mun huoneeseen ja muutti mun koko elämän. Sillä istumalla tai polvilla olemisella. Halleluja. Ja nyt ei voisi melkein sanoa päälle päinkään, että on elänyt tämmöisen lapsuuden. Että se on täysin Jumalan ihmettä, että mä saan tässä olla tällä hetkellä. Ja siksi mä haluan vaan korottaa Jeesusta. Ja joku kysyy multa, että eikö sulle tuu niin kuin, mitä pidemmälle sä meet ja isommaksi kasvat, niin isommaksi kasvat, mitä enemmän sä ikäännyt, niin eikö sä kyllästy Jeesukseen? Niin mä sanoin, mitä enemmän mä vanheneen ja päivä päivältä, niin mä tajuun tarvitsevan Jeesusta enemmän ja enemmän. Mä oon ihan täysin riippuvainen Jeesuksesta. Mä oon tietyllä tavalla addikti Pyhästä Hengestä ja Jeesuksesta. Amen.
Hei, jos oot katsomassa lähetystä myöskin nytten, tai katot lähetystä tallenteena, niin nyt on hyvä aika ottaa sun muistiinpanot esille, koska tänään tulee paljon sullekin myös tavaraa. Ja hyvä, mä uskoisin, että Pyhä Henki toimii myös lähetyksen kautta jälkeenpäin. Mä oon saanut kokea sen monta kertaa. Ja mä uskon siitä, että kun me tuodaan evankeliumi esille, niin Jumalan yliluonnollinen läsnäolo ja taivaallinen todellisuus on silloin läsnä. Ja me saadaan kokea silloin se todellisuus. Silloin tapahtuu parantumista, tapahtuu eheytymistä, tapahtuu vapautumista, mutta ennen kaikkea tapahtuu sielujen pelastumista. Ja siksi mä haluan aloittaa evankeliumilla, ilouutisilla. Miksi me kaikki ollaan täällä? Evankeliumi. Alussa Jumala loi ihmisen yhteyteen itsensä kanssa, rakkaussuhteeseen, täydellisesti jatkuvaan vuorovaikutukseen ja kanssakäymiseen. Mutta niin kuin me tiedetään, rakkaus on vapaaehtoista, eikö niin? Meilläkin kaikilla on tällä hetkellä meidän oma vapaa valinta olla tässä tilassa. Kukaan ei pakota ketään meitä. Kuka tahansa voi nyt nousta ja lähteä kävelemään tai seisoo vaikka käsillään, jos siltä tuntuu. Ihan vapaasti. Ja siksi Jumala antoi myös valinnan ihmiselle, että hei, tässä on mun rajat. Näiden mukaan sun tulisi toimia. Jos sä et toimi, silloin seuraukset ja nyt sä saat valita. Ja mitä ihminen teki? Ihminen valitsi toimia Jumalaa vastaan. Ja silloin tuli kuvioihin semmoinen asia nimeltään synti. Ja koska Jumala on pyhä. Ja mitä tarkoittaa pyhä? Pyhä tarkoittaa täysin synnitön. Niin Jumala joutui lähettämään ihmisen pois hänen läsnäolostaan. Ja monet on kysynyt, että Jumala on niin ankara, kun se heitti pois ihmisen taivaasta, niin itse asiassa täysin päinvastoin. Jumala on niin rakastava, siksi hän lähetti ihmisen pois. Koska jos ihminen olisi jäänyt taivaaseen, ihminen olisi tuhoutunut kokonaan, koska ihmiseen oli tullut synti. Ja synti erotti ihmisen Jumalasta. Jumala sanoi, että sinä päivänä, kun te syötte siitä puusta, teidän täytyy totisesti kuolemalla kuolevan. Tuhoutuksi ihmisen ruumis? Ei. Oliko ihmisen persoona silti vielä olemassa? Joo, oli. Mutta mikä osa ihmisestä kuoli? Se oli henki. Ihmisen henki, eli se osa, joka meistä on yhteydessä Jumalaan ja taivaaseen, kuoli. Tuli synnin kuoleman alaiseksi. Ihminen tuli maan päälle, alkoi hallitsemaan, ja tänäkin päivänä me nähdään aika huonoa jälkeä ihminen on tehnyt kuunnellessaan maailman pahuutta ja syntiä, ja myöskin paholaista, joka alun perin ihmisen eksytti, ja tänä päivänäkin eksyttää ihmistä. Mutta sanoisin, että suurin piirtein kokonaisvaltaisesti aika huonosti me ollaan pidetty huolta tästä maailmasta. No, ei sen hätää enempää, koska Jumalalla oli täydellinen suunnitelma. Jumala tuli itse maan päälle, Jeesus Kristus, eli täydellisen elämän, virheettömän elämän. Ja hän otti niskoilleen joka ikisen oikeutetun laillisen syytöksen, josta ihmistä ja ihmiskuntaa syytettiin, tekemättä yhtään niistä itse. Hän meni ristille, häntä vieläkin syytettiin, häntä ruoskittiin, hän ei siltikään sanonut sanaakaan, vaan hän kantoi kaiken sen syyllisyyden ja hän kuoli. Hän antoi sielunsa lunnaiksi, hän antoi verensä vuodatettavaksi hinnaksi meidän syntien vuoksi. Mutta moni voi sanoa, että mä oon Jumalan poika. Mä vähän tarkastelen niiden elämää. Mutta jos joku sanoo, että mä oon Jumalan poika ja mä todistan sen sillä, että mä nousen kolmantena päivänä kuolleista, niin se on tarkasteltavan arvoinen asia. Ja mitä Jeesus teki? Hän nousi kolmantena päivänä kuolleista, todisti sadoille ihmisille ja 40 päivän päästä nousi taivaaseen lähettääkseen meille Pyhän Hengen. Ja jokainen, joka häneen uskoo. Mitä tapahtuu? Se synti, mä en ottaa raamattua niin ihan. Synti, joka tuli ihmisen ja Jumalan väliin, niin jokainen, joka tunnustaa Jeesuksen Herraksi, saa uudelleen täydellisen yhteyden Jumalan kanssa. Sillä hetkellä se henki, joka kuoli, uudesti syntyy. Yliluonnollinen ihme tapahtuu sillä hetkellä, kun me tunnustetaan, että mä oon rikkonut Jumala sua vastaan. Mulla ei ole mitään muuta toivoa. Ja voi pojat, mä oon kokeillut, kuulkaa, kaikkea.
ja mikään ei toimi. Ei saa, kuulkaa, synnin tahraa omolla tai Mr. Maselilla verstyä pois, ei toimi. En kyllä kokeillut Mr. Maselilla koskaan, mutta ei muuten toimi. Mutta Jeesuksen veri toimii. Ja kun me tunnustetaan sydämessä ja suulla, sydämessä uskotaan ja suulla tunnustetaan, että Jeesus, sä oot mun Herra, niin me saadaan pelastuksen yliluonnollinen ihme. Ja ei vaan se, että me saadaan pelastus, vaan tänään me sukelletaan syvemmälle siihen, mitä uusi liitto pitää sisällään. Mutta sitä ennen mä haluan kutsua sut. Jos sä oot sun sielussa siitä ensimmäisestä päivästä eteenpäin, sun mielessä tehnyt valintoja, jotka on vienyt sut kauemmas Jumalasta, tai sä et ole koskaan sun elämässä tehnyt päätöstä Jeesuksen seuraamiseen, niin nyt mä haluan kutsua sut tähän ihanaan lahjaan. Mä pyydän kaikkia laittamaan nyt silmät kiinni. Ja keskitä sun ajatukset Jumalaan, Jeesukseen. Ja sun sydämessä sä voit nyt tehdä päätöksen, että Jeesus, mä luovutan mun elämän sulle. Mä pyydän anteeksi mun syntejä. Mä seuraan sua ensimmäistä kertaa tai jälleen kerran elämälläni. Anna mun synnit anteeksi. Pese mut sun verellä puhtaaksi. Anna mulle voima tulla Jumalan lapseksi. Ja lähetä mulle sun pyhä henki nyt. Amen. Ja jos tää on sun ensimmäinen kerta, me puhumaan papille. Me puhumaan seurakunnan henkilökunnalle. Pyydä apua siihen, miten sä voit saada tukea sun uskon elämälle. Tai jos tää on, sä palaat takaisin Jeesuksen ääreen, niin me puhumaan. Tuu yhteisöön, pyydä apua, koska kristityn elämä ei ole yksin vaeltamista, vaikka se välillä saattaa yksinäistä olla. Amen. Halleluja. Nyt aloitettiin muuten vahvasti. Mä ainakin kerkesin jo innostumaan. Koska roomalaiskirje 1:16 sanoo, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Se on voima, se on yliluonnollinen todellisuus. Otetaan muistiinpanot tuolta. Ai että, mä voisin pysyä tässä aiheessa ihan kokonaan. Mutta nyt mulla on kunnianhimoinen tavoite tänään. Mä yritän parhaani suhteellisen tyhjentävästi laskea teille koko uskon elämän polun. Mistä on kristityn elämässä kyse ja mitä asioita se pitää sisällään? Wow. Aika kunnianhimoista, mutta onneksi mulla on Raamattu apuna. Mä avaan isoja teemoja. Nämä teemat pitää sisällään paljon nyansseja, yksityiskohtia, isoja kokonaisuuksia, joihin me voitaisiin mennä pitemmälle. Mutta mennään tämmöinen niin kuin pikaspurtti maratonin matkalla, eli juostaa semmoinen 40 kilsaa parissa 10 minuutissa. Helppo homma, Filippuksen kyydillä. Moni on kuullut Johanneksen evankeliumista, 3. luvusta, jakeesta 16 puhuttavan. Niin paljon on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainutsyntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Kenelle tämä on tuttu? Kenelle tämä ei ole tuttu? Kuka ei nosta kättä ihan sama, mitä mä sanon? Amen. Siellä se päntättiin päähän, mutta moni ei jatka sitä eteenpäin. Mitä sen jälkeen sanotaan? Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma pelastuisi hänen kauttaan. Sitä, joka uskoo häneen, ei tuomita, mutta se, joka ei usko, on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainutsyntyisen pojan nimeen. Ja tämä on tuomio. Valo on tullut maailmaan, mutta ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valoa, sillä heidän tekonsa olivat pahoja. Sillä jokainen, joka tekee pahaa, vihaa valoa, eikä tule valoon, etteivät hänen tekonsa paljastuisi. Mutta se, joka noudattaa totuutta, tulee valoon, jotta kävisi ilmi, että hänen tekonsa ovat Jumalassa tehdyt. Kaikki ei halua Jeesusta. Ja se on heidän oma valinta. Se on Jumalan herrasmiesmäistä rakkautta antaa jokaiselle valinta uskoa Jeesukseen. Ja ei vain uskoa, vaan myös seurata Jeesusta. Ja me ollaan joka päivä sen valinnan edessä myös uskovina.
lähdetäänkö me seuraamaan meidän elämällä tällä päivällä Jeesusta vai jäädäänkö me meidän omaa elämää, tehdäänkö me meidän oman tahdon mukaan. Ja mä haluan tänään jakaa selkeästi sen, että mitkä on Uuden liiton lupaukset, niitä on 4. Mitkä on ehdot niiden täyttymiseen, niitä on 3. Ja kun me kävellään niitä ehtoja ja sitä, niitä lupauksia pitkin, niin mikä se kasvuprosessi on? Eli sä oot aika monesti tänään valinnan edessä. Yhden valinnan oot saanut ja nyt on toinen valinta. Mikä on uusi liitto? Vanha liitto oli Moosekselle, Abrahamille, Daavidille annettu liitto, liittoja, joita Jumala on tehnyt, mutta pääsääntöisesti me käsitetään vanha testamentti, jonka Jumala teki Mooseksen kanssa, joka oli lain liitto. Eli annettiin laki, Toora, niin sanotusti yliluonnollinen ilmestys Israelin kansalle siitä, mitä on elää Jumalalle. Monelle tuttu. Mutta Jeremian kirjassa, Jeremia 31-33, puhutaan näin. Katso, päivät tulevat, tämä on siis profetia tulevasta, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En tee sellaista liittoa kuin se, jonka tein heidän isiensä kanssa silloin, kun tartuin heidän käteensä viedäkseni heidät pois Egyptin maasta. Sen liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoo Herra. Mutta se liitto, jonka minä teen Israelin huoneen kanssa tulevina päivinä, sanoo Herra, on tällainen. Okay? Se ei ole niin kuin vanha liitto, vaan se on uusi liitto, jonka Jumala tekee, koska ihminen rikkoi aikaisemman liiton. No minkälainen tämä liitto on? Tämä liitto pitää sisällään 4 lupausta, joista 1 on tuplalupaus. Aloitetaan ensimmäisestä. Minä panen opetukseni heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämeensä. Tämä sama löytyy myös Uudesta testamentista, hebrealaiskirja 8:10-12. Mitä tarkoittaa, kun Jumala sanoo, että minä panen opetukseni heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämeensä. Hebrealaiskirja sanoo, minä panen lakini heidän mieleensä. Ja otetaan tuolta, niin voidaan lukea se ja todistetusti. Tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien jälkeen, sanoi Herra, minä panen lakini heidän mieleensä ja kirjoitan ne heidän sydämeensä. Se sana laki me mielletään heti tämmöisenä tuomiona, heti tämmöisenä rangaistuspohjustettuna, että nyt jos mä en tee tätä lakia kohtaan, niin mä joudun tuomituksi. Ja suomen kielen sana laki on tosi köyhästi käännettynä, koska se sana toora, josta se on käännetty, pitää sisällään paljon enemmän. Se on yliluonnollinen ilmestys, se on ohjeistus, opastus, papilliset ohjeet ja lain kirjat. Elikkä kun Jumala sanoi, minä panen opetukseni, minä panen lakini, minä annan teille yliluonnollisen ymmärryksen, yliluonnollisen kyvyn ymmärtää asioita. Ja mistä Jumala tässä puhuu? Pyhästä hengestä. Johanneksen evankeliumi 14:15-16, Jeesus puhui viimeisellä aterialla pyhästä hengestä. Minä lähetän teidän luoksenne puolustajan pyhän hengen, joka on teidän kanssanne ikuisesti. Elikkä kun Jeesuksen veri pesee puhtaaksi meidän sielun, siis tulee pyhä paikka, johon Jumalan pyhä henki tulee. Ja pyhä henki ei poistu. Hän antaa meille yliluonnollista ilmestystä. Hän opettaa meitä jatkuvasti. Pyhästä hengestä tulee meidän paras kaveri. Amen. Tämä on ensimmäinen lupaus. Ja tämä itsessään on jo, että mä voisin lopettaa tähän, sulkea Raamatun ja hei kiitos, tämä riittää mulle. Mutta meillä on vielä 3 lupausta lisää. Haluatteko te kuulla? No niin, mahtavaa. Mä tiedän silloin, kun suomalainen yleisö on hiljaa, niin ne oikeasti kuuntelee. Mä rakastan Suomea. Mä oikeasti rakastan Suomea. Mä oon niin iloinen, että mä oon saanut syntyä Suomeen. Tää on aivan ihana paikka. Toinen lupaus. Niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Aikaisemmin vaan ympärileikatut israelilaiset, Juudan heimon edustajat pysty olemaan Jumalan kansa. Mutta nyt Jumala avasi Jeesuksen ristintyön kautta kaikki kansat tervetulleiksi hänen kansakseen.
Ja mitä se tarkoittaa? Kun me uudesti synnytään, me tullaan Jeesuksen elämään osalliseksi, niin meistä tulee suurlähettiläitä, kuninkaallisia edustajia, meistä tulee ruhtinaallisia, me saadaan kansalaisoikeudet taivaan oikeuksista. Me saadaan uusi passi. Sä oot nytte mun kansaa. Tossa Jeesuksen veri sinettinä, pyhä henki, ole hyvä. Ja nyt me edustetaan Jumalaa maan päällä, niin kuin on sanottu, kahden maan kansalainen. Me eletään täällä, mutta me ei enää olla täältä. Halleluja. Okei, siinä on myös velvoitteita. Meidän tulee myös totella niitä säädöksiä ja ohjeita. Mennään niihin kohta enemmän, mutta jo luetaan koko vanha testamentti. Ei vaikka. Mutta se, että meillä on myös oikeuksia, mitä me saadaan. Ja niitä kannattaa lukea. Tämä on täynnä niitä. Kolmas lupaus. Eikö nämä ole aika hyviä? Vielä lisää. Silloin kukaan ei enää opeta lähimmäistään, eikä veli veljeään sanoen tuntekaa Herra. Silloin kaikki pienimmästä suurimpaan tuntevat minut, sanoo Herra. Sana tuntea on hebrean kielellä sana jada. Ja se sana jada tarkoittaa tuntea intiimimmin ja lähemmin kuin aviopari hääyönään. Ja meille tämä saattaa olla ehkä vähän semmoinen, että no kiva hei, mä tunnen sut Jumala. Mutta jos me mietitään juutalaisia ja israelilaisia, niille Jumalan tunteminen henkilökohtaisella tasolla oli ennen kuulumatonta. Ne ei voinutkaan sanoa, että mä tunnen Jumalan, vaan he kunnioitti ja pelkäsi Jumalaa. Mutta nyt Jumala halusi avata uuden luonteen itsestään, isän. Me saadaan tulla Jumalan lapsiksi, pienimmästä suurimpaan. Ei ole väliä, onko ollut murhaaja, prostituoitu, rikollinen, verohuijari, tai onko ollut kuningas, pääministeri, menestynyt liikemies. Yhteiskuntaluokituksesta huolimatta kaikki tulee samalle viivalle tuntien Jumalan henkilökohtaisesti, ja me voidaan sanoa Jumalaa isäksi. Wow. Mulle tämä on ollut yksi suurimpia lupauksia, koska mä kasvoin ilman isää. Mä en ole ikinä nähnyt mun isää. Mun äitikään ei tiedä, kuka hän on. Ja on yritetty etsiä. Voitte kuvitella, miten suuren tyhjen se on jättänyt mun elämään. Mutta kun mä tajusin, että Jumala on mun isä, niin mä oon ensimmäisestä päivästä lähtien alkanut kutsua Jumalaa isäksi. Ja tullut tuntemaan hänet isänä. Me mennään siihen kohta syvemmin, mitä se tarkoittaa. Mutta mä tänään kuuntelin yhden podcastin, missä sanottiin, että pelkästään Amerikassa asuu 20 miljoonaa lasta ilman isää fyysisesti kotona. Ja monta kymmentä miljoonaa lasta lisää, joilla on isä, joka ei ole läsnä. Ja tämä on pelkästään Amerikassa. Miettikää ympäri maailmaa. Meillä on iso hätätila globaalisti isättömyydestä. Ja ketään ei ole siitä syyttäminen. Se on demoninen agenda, se on pimeä suunnitelma erottaa perheet toisistaan, mutta me ei keskitytä ongelmaa, koska meillä on ratkaisun Jumala. Ja kuka tahansa meistä voi kutsua Jumalaa isäkseen, ja Jumala, isä, täyttää kaikki ne korvaavat kokemukset. Mä voin sanoa, että niitä mä oon saanut paljon. Ja ne on samat myös teille. Siksi, koska Jeesus meni ristille. Nyt sulla on pääsy. Halleluja. Ja neljäs. Ja tämä neljäs on se, mistä saarnataan ja julistetaan kaikista eniten. Ja samaan aikaan se on kaikista väärin käsitetyin. Se menee näin. Sillä minä annan anteeksi heidän rikoksensa, enkä enää muista heidän syntejään. Halleluja. Tätä saarnataan kaikista eniten, mutta on järjestyksessä neljäs. Kuinka paljon meidän tulisi luterilaisessakin kirkossa tuoda myös noita ensimmäistä kolmea esiin? Mä uskoisin, että me ollaan erinomaisesti onnistuttu luterilaisessa kirkossa Suomessa julistamaan sitä, miten armollinen Jumala on. Mutta tätä mä en sanonut, vaan mun, sanotaan näin, jos hän on Elia, niin mä oon Elisa. Hän on mun hyvin rakas ystävä, hyvin rakas ihminen Rory Kay. Ja hän antoi sanan arkkipiispalle aikoinaan Suomesta. Että te olette erinomaisesti onnistunut luterilaisessa kirkossa siinä, miten
armollinen Jumalaan, miten hän antaa kaikki synnit anteeksi, mutta te olette epäonnistunut rankasti siinä, miten me kasvetaan syntisestä elämästä ulos. Ja mikä tämän ero on, kun on rikokset ja on synnit? Rikokset tai vääryydet on niitä asioita, joita me tehdään päivittäin toistuvasti tietämättä, että ne on vääryyksiä. Niin kuin mä nousin tuossa kesken ylistyksen ja olin tulossa tänne jo puhumaan tietämättä, että meillä on vielä ylistettävää jäljellä. En mä ymmärtänyt, en mä tiennyt. Se oli multa väärin toimittu tähän yhteyteen, mut ei se ollut pahaa. Se oli semmoinen, mitä mä tein, mutta se ei kuitenkaan mennyt sen protokollan mukaan. Toinen voi olla, että me käytetään sanoja, jotka loukkaa toista, mutta ei me tiedetty, että se loukkaa. Nämä on vilpittömiä rikoksia, joita jokainen ihminen tekee joka päivä. Ja ne kaikki on katettu menneet ja tulevat Jeesuksen veren kautta. No mitä on synti? Synti on se, mitä me tiedetään, että se on väärin. Ja silti tehdään sitä. Ja Jumala päättää olla muistamatta meidän syntejä. Ja koska me ollaan uudesti syntyneitä ja me ollaan Jeesuksen lain, kuolema, elämän ja hengen lainalaisuudessa, synnillä ei ole enää lopullisesti kuolettavaa vaikutusta meihin. Mutta silloin seuraukset. Ja siitä meidän tulee kasvaa ja oppia pois. Mennään siihen kohta vielä syvemmin. Nämä on 4 lupausta. Halleluja. Mutta näille on 3 ehtoa. Eli me saadaan pyhä henki. Me saadaan uusi passi. Meistä tulee Jumalan lapsia. Ja koko meidän rikosrekisteri ja historia on pyyhittynä. Nämä on 4 lupausta, jotka on uudessa liitossa. Ja tämä on aika siisti liitto, voisinko sanoa. Ja tämä on se, miksi Jeesus meni ristille. No niin, mutta sillekin on tietenkin ehtoja. Ei ole ilmaisia lounaita. Ai että. Nyt on varmaan se vaihe, kun mua ei enää kutsuta uudestaan. Ai että. Tälle oli hintansa. Munkin pitää tehdä jotain. Kyllä. Sulla on valinta. Kokeillaan. Mennään taas Raamattuun. Mä koitan olla mahdollisimman paljon puhumatta omista mielipiteistä, koska mun mielipiteet ei pelasta ketään. Ne voi olla hyviä, ne voi olla tosi huonoja. Luukaksen evankeliumissa 14. luvussa on 3 ehtoa. Luukas 14, 26, 27 ja 33. Jeesus sanoi näin. Jos joku tulee minun luokseni, eikä vihaa isäänsä ja äitiä. Vihaa isäänsä ja äitiä. Onpa painavia sanoja. Ei jäänyt siihen. Vaimoaan ja lapsiaan, veljeään ja sisariaan, jopa omaa elämäänsä, hän ei voi olla minun opetuslapseni. Aika isoja sanoja Jeesukselta sanottuna. No, mutta 10. käskyssä sanotaan taas, että kunnioita isääsi ja äitiäsi. Ja Raamattu ei ole ristiriidassa keskenään, vaan se selittää itseään. Niin mitä Jeesus tarkoitti tässä? Tarkoittiko se sitä, että mun pitää raivota näille kyseisille ihmisille, joita kategoriassa on? Ei. Mitä Jeesus sanoi tällä? On, että meillä on valinta. Meidän äiti saattaa haluta meille tietyn asian elämälle. Meidän puoliso saattaa haluta tietyn suunnitelman meidän elämälle. Meillä on itsellämme tietty urapolku ja suunnitelma omalle elämälle. Mutta kun me tullaan risteykseen, missä meidät kutsutaan seuraamaan Jeesusta, niin Jumalalla on meidän elämälle oma polkunsa. Ja hyvin suurella todennäköisyydellä se on poikkeava niiden muiden ihmisten tai meidän omaan suunnitelmaan. Ja mitä tarkoittaa se, että me vihataan? Me valitaan Jumalan tahto meidän elämälle jopa siihen pisteeseen asti, että me vihataan omaa suunnitelmaa, omaa elämää. Tätä on Jeesuksen seuraaminen. Moni uskoo Jeesuksen uskomiseen. Mitä hyvää siinä on? Saatanakin uskoo Jeesukseen. Mutta kuinka moni oikeasti seuraa elämällään Jeesusta? Siinä on ero.
Ja me ollaan laimennettu meidän standardit siitä, mitä on olla kristitty, sen mukaan, miten maailma määrittelee sen meille. Mutta kun me aletaan linjaamaan meidän kristitty elämän Raamatun mukaan, niin me huomataan ja löydetäänkin hyvin erilaisia menetelmiä ja toimintatapoja. Ja siihen mä haluan kutsua sua tänään. Ja se ei ole liian vaikeaa, koska meillä on kaikilla pyhä henki, joka auttaa meitä jatkuvasti. Tämä on ensimmäinen ehto. Et voi olla opetuslapsi, jos et valitse Jumalan tahtoa oman suunnitelman edelle. Ja toinen. Joka ei kanna ristiään ja seuraa minua, ei voi olla minun opetuslapseni. Me ollaan nähty näitä kavereita, jotka menee iso risti selässä tuolla ympäri katuja ja julistaa, että kääntykää tai palakaa helvetissä. Mä en usko, että Jeesus tarkoitti sitä tässä. Mä voin nappaa töihin aina mukaan tommosen ristin kyllä aamulla. Tai sit mulla on risti kaulassa. Mut tässä on syvempi merkitys ja tarkoitus. Mitä Jeesus tarkoitti? Mitä Jeesukselle tarkoitti ristin kantaminen? Päivää ennen Getsemanessa Jeesus meni rukoilemaan. Ja hän rukoili ja koki niin suurta tuskaa, että hän hikoili verta. Koska hän tiesi, mitä on tulossa. Hän tunsi ja tiesi ja näki sen, mitä on seuraavan päivänä tulossa. Ja se oli hirveetä. Se oli yhdistelmä kamalampia kidutustapoja, joita ihminen voi kokea fyysisesti. Ja Jeesus ei halunnut mennä ristille. Ja hän sanoi, että anna tämän maljan mennä ohi multa. Mutta ei niin kuin mä tahdon, vaan niin kuin sä tahdot. Jeesus rukoili isän tahtoa. Ja se on hyvin samanlainen kuin tuo ensimmäinen ehto, mutta tässä Jeesus korottaa standardin. Että me valitaan Jumalan meidän tahto meidän elämälle, vaikka se pitäisi mukanaan kärsimystä, menetystä, jopa kuolemaa. Se on iso standardi. Mutta kun me ymmärretään se, mitä meillä on tulossa, kun me ymmärretään se, mitä on iankaikkinen elämä täydellisessä rakkaudessa, semmosessa todellisuudessa, missä ei ole murhetta, ei ole kärsimystä, ei ole sairauksia, ei ole väsymystä, niitä ei ole olemassa. Niitä ei ole. Mä tiedän se, mä oon käynyt rajan toisella puolella. Niitä ei ole olemassa. Niin jos me tiedettäisiin ja ymmärrettäisiin, niin mehän vaan venattaisiin, että milloin mä pääsen täältä pois. Vitsit, kuinka pahasti korona sai ihmiset pelkäämään. Mä sanoin Jumalalle, että please lähetä mulle korona, mä pääsen pikatreffeille Jeesuksen kanssa. Jos mä en kuole, niin mulla on sit tehtävää vielä täällä. Mua ei pelota kuolema. Jos me ymmärrettäis kristittyinä, Jeesuksen seuraajina, että kuolema ei oo. Se hetki, kun se hetki tulee, me mennään suoraan isän läsnäoloon. Kukaan sieluista ei jää hautausmaalle. Ei kukaan. Meillä ei ole paikkaa siellä enää. Sitä ei ole matkasuunnitelmassa. Eikö se ole hyviä uutisia? Me ei tunneta enää kuoleman pistintä. Ai vitsit, mä aloin innostumaan. Ihanaa. Toivottavasti tekin alatte innostumaan, koska tämä repii kappaleiksi semmosia pelkoja, mitä meille syötetään. Ja kuunnelkaa tämä. Hebrealaisille mä hyppään ja sitten mennään viimeiseen. Hebrealaisille 2, 14 ja 15. Ja mä haluan oikein niin puhua tämän teidän elämän ylle. Koska siis lapsilla on liha ja veri, myös hän tuli niistä samoin tavoin osalliseksi, jotta hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, nimittäin paholaisen, ja vapauttaisi kaikki, jotka kuoleman pelosta olivat koko elämänsä ajan olleet orjuudessa. Ymmärrättekö te, kuinka paljon painolastia tuolla sanalla on meidän elämään? Jos me ymmärretään toi, se muuttaa meidän koko elämän. Ei me enää yhtäkkiä mennäkään masentuneen aamulla töihin. Ja vapauttaisi kaikki, ei vaan kaljupäistä partasuista helsinkiläistä miestä, vaan joka ikisen muunkin suomalaisen, jotka kuoleman pelosta olivat koko elämänsä ajan olleet orjuudessa. Ja tämä ei ole syytös,
Muakin on pelottanut joskus kuolema. Mä voin sanoa, että mua pelotti kuolema todella paljon hetki ennen kuin mä kuolin. Se oli hirveetä. Kuinka monta on joskus pelottanut kuolema? Rehellisesti. Siinä ei ole mitään hävettävää. Amen. Nyt me saadaan olla täysin vapaita siitä. Ja jopa aletaan venaamaan sitä päivää. Mä oon sanonut kaikille, että sit kun on mun hautajaiset, niin juhlikaa siellä. Jos kukaan itkee, niin te ette ole ymmärtänyt, mihin mä oon mennyt. Niin tätä Jeesus kutsuu, mutta se pitää, elämä pitää sisällään kärsimystä, tunteita, murheita, vaikeuksia. Mä en ota sitä pois. Välillä elämä on, anteeksi kun käytän sanaa, ihan täyttä helvettiä, kun kaikki pimeyden voimat tulee kimppuun kirjaimellisesti. Ja silloin meillä on toivo, johon me pidäydytään, Jeesus. Ja sinä hetkenä se erottaa meidät muista, että meillä on toivo. Ja kolmas ehto. Niinpä yksikään teistä ei voi olla minun opetuslapseni, ellei hän luovu kaikesta, mitä hänellä on. Tämä ei ollut sana ainoastaan rikkaalle miehelle, vaan tämä oli sana kaikille. Voitte käydä tarkistaa, se on samassa evankeliumissa kahdessa eri paikassa nämä paikat. Mitä Jeesus sanoi tällä? Meillä suomalaisilla saattaa olla kaksi autoa, mökki, vene, pari sijoitusasuntoa. Asiat on kunnossa. Eikä se ole väärin. Jotkut sanoo, että köyhyys on jotenkin autuasta ja siunattua. Ei pidä paikkaansa. Itse asiassa Raamattu on täynnä rikkautta. Kun ihmiset tulee Jumalan lupauksista osalliseksi, ne tulee rikkaiksi. Kattokaa Joosefia elämänsä viimeisinä päivinä. Siitä tuli pääministeri. Kattokaa Abrahamia. Hän oli yksi menestyneempi, varmaan menestyneen sinä aikana. Kattokaa Jobia. Hän oli rikas mies. Ja Paavalikin sanoo uudessa liitossa, uudessa testamentissa, minä toivon, että teidän sielunnekin menestyisi ja olisi terve. Taloudellinen menestyminen ja materiaalinen omistus on hyvä ja siunattu asia. Ja pukeudutaan hyvin, sanotaan hyvän kuvan ihmisille. Meillä tulisi olla hyvää siveyttä ja siveellisyyttä ja huolenpitoa, huolittelua elämässä. Mutta mitä Jeesus tarkoitti tässä? Meidän sydän on helposti kiinnittäytynyt näihin asioihin. Ja kun me tullaan valintaan eteen, me seurataan Jeesusta, niin meidän tulee luopua omistuksesta kaikkiin näihin asioihin. Meidän aikaan, meidän talouteen, meidän suunnitelmiin ja antaa ne Jumalalle käyttöön. Ja nyt meistä tulee talouden hoitajia. Ja Jumalan ohjeistuksena me käytetään ja annetaan niitä siunauksina ihmisille. Tämä on vaikea paikka, koska monet on kiinnittäytynyt siihen turvaan, mitä esimerkiksi tietty säästö tai tietty esine tai tietty rutiini tuo elämään. Mutta kun me ymmärretään, että me ollaan hengessä ja tarvitaan uudesti syntymisen kautta Jeesuksessa osallisia jumalallisesta huolenpidosta, taivaallisesta talouden hoidosta, eikä yksikään pienikään hius putoa meidän päästä Jumalan sitä tietämättä. Ja hän tietää kaikkien meidän hiusten määrän, ja mun kohdalla hänellä ei ole matikassa ongelmaa. Myös meikäläisen. Parrassa saattaa mennä pari kertaa laskut Jumalallekin sekaisin, mutta hän tietää, mitä mä tarviin. Hän tietää, mitä me tarvitaan. Joten kun me uskalletaan turvata siihen, niin me päästään osalliseksi erittäin siunattuun elämään. Ja se on ehtona. Herra, mitä sä haluat, että mä teen mun rahalle? Tai jos liikemies tulee uskoon, niin se alkaakin käyttää sen bisnestä Jumalan valtakunnan hyväksi, mutta sillä on se bisnes vielä. Nämä on kolme ehtoa, jotka tulee täyttyä. Ja näiden eteen me tullaan joka aamu, kun me herätään. Useamman kerran päivässä. Ja kun me opitaan siihen elämään, että kun nämä ehdot täyttyy, ne lupaukset asettuu voimaan. Ja me ollaan osallisia yliluonnollisesta elämästä. Paljon mulla on Helja vielä aikaa? En minä. Siis annat sen, mitä pyhä henki kehottaa. Amen. Aina ihanaa. Onko tämä hyvä? On. Amen. Mennäänkö tämä vähän syvemmälle? Joo, on mielenkiintoista. Ihanaa. Raamattu on mielenkiintoinen. Jos nämä on mun omia mielipiteitä, niin unohtakaa ne. Mä pyydän, unohtakaa ne. Mä oon antanut elämäni aikana hyvin paljon huonoja vinkkejä. Mennään, oon antanut varmaan hyviäkin joskus.
Mä en kursaile. Mä oon ylpeä siitä, kuka mä oon ihmisenä, mutta mä en ole ylpeä ihminen. Mä nautin. Mä oon hyvin hyvässä paikassa elämässäni. Ja mä oon saanut Jumalan armosta nähdä satojen ihmiselävien muuttua. Mä oon saanut julistaa evankeliumia. Mä oon saanut antaa sen elämän, minkä Jumala antoi mulle, eläväksi uhriksi. Niin kuin roomalaiskirje sanoo. 12, 1 ja 2. Ja tää on oikeastaan mun vetoomus teihin. Jos te hyväksytte noi, mitä äsken sanottiin, niin tää on se, mihin mä vetoon teissä. Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehotan siis teitä, veljet, antakaa ja siskot, sisarukset, antakaa ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkää mukautuko tämän maailmanajan menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Mielen uudistus. Mitä se tarkoittaa? Henki, sielu, ruumis. Tämä kroppa ei tästä paljon muutu. Jollain saattaa olla sormiin lähtenyt ja toisella hiukset lähtenyt. Joku saattaa käydä salilla ja toisella on polvi leikattuna. Se ruumis ei sen enempää muutu. Meidän henki on kertakaikkisesti uudesti syntynyt. Se on sinetöity pyhällä hengellä. Ja siitä hetkestä, kun Jeesuksen veri on meidät lunastanut, se on täydellinen. Meidän henki on täydellinen. Mä sanon vielä kerran, se on virheettömän täydellinen. Piste. Siellä ei ole muutosta. Vaikka mä tekisin pahimman synnin koko maailmassa, niin mun henkeen se ei koske. Mut sit siellä välissä on semmoinen kuin sielu. Meidän ajatukset, mielipiteet, unelmat, meidän luonne. Ja siellä onkin sitä varieteettia aika paljon. Ja se on se, josta kumpuaa kaikki. Kuinka moni on kuullut ja tietää, että tämä maailma sanoo, että luota sun sydämeen. Kuuntele sun sydäntä. Seuraa sun sydäntä. Mitä Raamattu sanoo? Sydän on parantumattoman paha. Sieltä lähtevät kaikki pahat ajatukset. Ja me tarvitaan sydänleikkaus kirjaimellisesti, ei fyysisesti, mutta kirjaimellisesti meidän identiteetissä, kun me tullaan uskoon. Ja mielen uudistus on sitä, että me aletaan meidän ajatuksia, meidän periaatteita ja arvoja linjaamaan Raamatun mukaan. Ja siinä on pyhittäytymisen prosessi. Pyhittyminen tapahtuu näin. Se on Jeesuksen veren kautta. Yksin ainoastaan. Ja ainoastaan sen pyhittymisen kautta me voidaan pelastua. Mutta pyhittäytyminen on sitä, että me annetaan meidän elämä eläväksi uhriksi. Me annetaan meidän elämä palvelemaan meidän puheilla, meidän teoilla, meidän mielipiteillä, jopa meidän katseella rakkautta. Jumalan hyvyyttä, Jumalan periaatteita ja Jumalan standardeja. Saanko mä tähän aamen? Ja se on välillä kipeätä. Ja niissä tilanteissa Jumala käyttää myös välillä aika rajuja menetelmiä. Niin kuin Jobin kohdalla. Jumala käytti tosi rajuja menetelmiä puhdistaakseen Jobin sydämen, hänen sielunsa. Mikä oli lopputulos? Kunnioitus Jumalaa kohtaan. Ja tätä ei paljon usein puhuta. Seurakunnissa, että kristityn elämä pitää sisällään myös rajuja koettelemuksia. Ja siitä on enemmän syvemmällä. Mutta kun me aloitetaan tämä prosessi ja aloitetaan tämä elämä, niin ollaanko me samantein saarnaajia tai ollaanko me samantein rakkaudessa täydellisesti vaeltavia Kristuksen kaltaisia olentoja? Ei todellakaan. Melkein sanoisin tässä vaiheessa elämää, että onneksi ei. Koska elämä on matka. Tämä elämä on prosessi. Tämä elämä on tätä hetkeä, missä me eletään. Me tehdään päätöksiä tulevaisuuteen. Me opitaan menneisyydestä. Ja kun me ymmärretään, mistä me ollaan osallisia, niin elämästä tulee aarre. Elämästä tulee upeeta, vaikka se pitäisi sisällään kärsimyksiä.
me saadaan tarkoitus meidän elämälle. Mutta lähdetään liikkeelle ihan normaalista kasvuprosessista. Ensimmäinen Johanneksen kirja, luku 2 ja 12. Minä kirjoitan teille lapset, sillä synnit on annettu teille anteeksi hänen nimensä tähden. Minä kirjoitan teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka on ollut alusta asti. Minä kirjoitan teille nuorukaiset, sillä te olette voittaneet pahan. Minä kirjoitin teille lapset, sillä te olette oppineet tuntemaan isän. Minä kirjoitin teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka on ollut alusta asti. Minä kirjoitin teille nuorukaiset, sillä te olette voimakkaita. Jumalan sana pysyy teissä ja te olette voittaneet pahan. Kolme eri kategoriaa. Lapset, nuoret ja vanhemmat. Mitä nämä pitää sisällään? Käydään nämä läpi, niin te mahdollisesti löydätte itsenne. Tällä ei ole mitään tekemistä fyysisen iän kanssa, eikä elämän kokemusten kanssa, vaan sen kanssa, miten me ollaan lähdetty vaeltaa meidän hengellistä elämää Jumalan kanssa. Lapset on tullut tuntemaan isän, rakastavan isän, Jumalan isän rakkauden, niin kuin meillä on isän sydän opetusta. Ja se on äärimmäisen tärkeää. Se on ensisijaisen tärkeää. Monesti kun uskova tulee seurakuntaan tai kirkkoon, niin se pistetään samanteen palvelemaan ja laitetaan tekemään parannusta polvillaan. Meikäläinen oli niin radikaali, että mä tein säkkipuvussa parannusta kotona uskoon tultuani. Ihan kirjaimellisesti, koska mä olin semmoisessa seurakunnassa, missä ei tunnettu armoa, missä ei tunnettu rakkautta. Ja tässä ensimmäisessä kohdassa me erinomaisesti osataan tämä Suomessa ja etenkin luterilaisessa kirkossa. Me ymmärretään se, että Jumala on armollinen ja rakastava ja vaikka me ei itse kyetä, niin Jumala on voimallinen antamaan kaiken anteeksi. Amen. Amen. Ihanaa, tämä on tuttua meille kaikille. Ja me ollaan kaikki ainakin tässä vaiheessa. Ja tässä tulee olla tosi kauan, kunnes pitää alkaa vaipat olemaan jo XXL-kokoa ja pystyisi myös jo itsekin vaihtamaan ne vaipat, mutta silti pyydetään vielä pappia tekemään se kerran viikossa sunnuntaina ja sitten mä lähden taas kohti viikkoa ja tuun seuraavana sunnuntaina takaisin. Ainoa mikä kasvoi oli tavara vaipoissa ja sen koko. Niin. Tätä se realiteetti välillä on, tai suurimman osan meidän elämässä, meidän elämän vaelluksen mukaan on. Ja se on ihan ok tiettyyn pisteeseen asti. Mutta jossain vaiheessa täytyy alkaa itse kantaa vastuuta omasta elämästään ja kasvaa. Mitä tarkoittaa olla nuori? Nuori on semmoinen, joka on oppinut ja valinnut olla tekemättä enää syntiä. Eli meillä on niitä vääryyksiä, ja joku tulee uskoa, se kävelee uskon elämää, se tekee syntiä, se tulee, se saa synnin tunnustuksen, ja sitten se lähtee takaisin, ja se saattaa mogailla vielä. Ja tiettyyn pisteeseen asti tämä on ok, mutta jossain vaiheessa me tiedetään, että mä en voi enää jatkaa tällä tapaa elämistä. Ja jos mä vielä jatkan, se on tietoista syntiä, ja kyllä silloin isä antaa runtuu. Kyllä isä kurittaa silloin. Kuka on se isä tai vanhempi, joka ei kurita lastaan? Ei se nyt ihan dunkkuu vedä ihan kunnolla, vaan oikeasti Jumala laittaa rajat meille. Ja kun me opitaan kantaa vastuullisesti meidän elämää, me ei enää tehdä niitä asioita, silloin me noustaan kypsyydessä ylöspäin. Se ei ole arvoasteikko, vaan se on meidän vaelluksen antama hedelmä. Ja tämä on rajusti sanottu, mutta monet meidän elämän ongelmista johtuu siitä, että meillä on tietoista syntiä meidän elämässä. Nuorukaiset, te olette voittaneet pahan. Saatanalla ei ole enää lupaa meidän elämään, jos ei meillä ole avointa tietoista syntiä. Jos me ollaan pieniä lapsia hengessä, niin me voidaan vaan sanoa, että iskä, toi ötökkä on tuossa pelottava ja iskä tulee ja lämäyttää sen. Mutta jossain vaiheessa, kun se pörrää siinä sielläkin sen takia, koska me haistaa niin pahalta, niin siinä vaiheessa meidän täytyy itse mennä suihkuun. Ja kun me opitaan menemään suihkuun ennen kuin alkaa asiat ole ikävästi, niin siinä vaiheessa me aletaan olla kypsyydessä. Me aletaan kantaa vastuuta meidän elämästä ja Jumala voi antaa meille vastuuta. Hän voi siunata meitä, hän voi antaa meille sen meidän vastuun mukaista
taakkaa kannettavaksi. Ja monien meidän elämät on huonolla tolalla sen takia, että saatana runnuttaa meidän elämää ihan miten haluaa, sen takia, että meillä on tietoista syntiä. Ja siitä meidän tulee tehdä parannus. Ja mä en ole lakihenkinen, mä en ole liian rankka, kun mä sanon tämän, oikeastaan mä rakastan teitä. Ja mä oon kokenut sen tosi rajusti omassa elämässäni, myös uskon elämän aikana. Ja mä voin sanoa, että se on paljon parempi oikeasti maksaa se hinta ja lähteä toiselle polulle omassa elämässään. Ja ketä on ne vanhemmat? Ne on niitä, jotka on tullut tuntemaan hänet, joka on alusta asti ollut, eli Jeesuksen. He toimii yhteistyössä työtovereina Jeesuksen kanssa. He on niitä, joita Jeesus sanoo ystävikseen. Ja ne on niitä, jotka on valinnut elämässään kävellä Jeesuksen kanssa. Jos mä lähden tästä nyt Heljan kanssa kävelemään, me lähdetään vaikka Tuusulan keskustaan ja sitä kautta Hyvinkään suuntaan. Ja jossain vaiheessa mun jutut menee niin kuormittaviksi ja rasittaviksi, että Helja ei jaksa sitä, niin kyllä se tilaa taksia lähtee menemään. Ihan vaan sen takia, kun ei se halua enää kävellä munkaan, koska mä oon niin urpo siinä vaiheessa. Sitten jossain vaiheessa mä soitan Heljalle, että hei sori, hei voitaisko me jutella taas näistä asioista, mikä meitä yhdistää. Sitten me kävellään taas samaa polkua. Ja mitä enemmän me kävellään, kuljetaan ja ollaan sillä alueella meidän vuorovaikutuksessa, missä me molemmat nautitaan olla, niin sitä enemmän me vietetään aikaa. Sama on Jeesuksen kanssa. Ei Jeesus ole mikään idiootti, joka vaan sietää ja katsoo ihan kaikkea, mitä me tehdään. Hän on armollinen ja hänellä ei ole samanlaisia periaatteita kuin meillä. Mutta hänellä on rajansa. Ja jos me päätetään kävellä poispäin, niin ei Jeesus lähde seuraamaan meitä tieten tahtoen. Mä kuvailen sitä näin, että monet ihmiset haluaa istua sohvalla ja ne rukoilee, että Jumala lähettää enkelin, jotta ne nostettaisiin ylös ja ne menee jääkaapille täyttämään niiden mutusteltavat ja menee takaisin sohvalle. Ja kun ne loppuu, niin ne pyytää sitten enkeliä uudestaan. Ei ole tulossa. Kyllä te joudutte ihan itse nostamaan ittene ylös siitä sohvalta. Mutta te voitte olla täysin varmoja, että kun te kävelette ja te meette elämän taistelussa, te teette parhaanne siinä, että te haluatte laittaa elämänne kuntoon, te kuulette Jumalalta henkilökohtaisesti, mutta tulee vaikeuksia ja te tiputte kuoppaan, niin Jumala lähettää koko taivaallisen armeijansa nostamaan sut sieltä ylös kuopasta, jotta sä voit jatkaa eteenpäin. Mutta meillä menee väliin nämä kaksi asiaa sekaisin. Joten kasvetaan, otetaan vastuu meidän elämästä. Nämä on kypsiä sanoja, mutta meidän täytyy Suomessa kasvaa ja ottaa vastuu meidän kristityn elämästä. Jokainen, joka panee häneen, ensimmäinen Johanneksen kirje 3:3. Jokainen, joka panee häneen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Jokainen, joka tekee syntiä, harjoittaa laittomuutta. Sillä synti on laittomuutta. Te tiedätte, että hän ilmestyi ottamaan pois synnit. Hänessä ei ole syntiä. Ei kukaan, joka pysyy hänessä, tee syntiä. Eikä kukaan, joka tekee syntiä, ole häntä nähnyt eikä häntä tuntenut. Kun me kohdataan isän rakkaus, se saa meidät automaattisesti haluamaan olemaan tekemättä syntiä. Sillä on semmoinen vaikutus. Koska me tullaan pyhän Jumalan läsnäoloon. Mutta se on kipeä hetki, kun Jumalan kirkkaus paistaa meistä läpi ja me paljastutaan. Se on kipeä paikka. Mutta me voidaan luottaa siihen, että Jumala on armollinen. Toinen luku ja 6 jae samasta kirjeestä. Joka sanoo pysyvänsä hänessä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. No mitä se vaeltaminen nyt sitten on? Nyt me ollaan käyty ehdot. Me ollaan käyty lupaukset, me ollaan puhuttu kristityn kasvusta. Mitä se elämä sitten itsessään on olla kristittynä? Se on muiden ihmisten rakastamista. Siitä on kyse. Miten me päivittäisessä kohtaamisessa, miten me meidän ajatusmaailmassa, miten me meidän keskusteluissa muiden ihmisten kanssa, muista ihmisistä, osoitetaan rakkautta, ymmärtämistä, välittämistä. Siitä on kyse kristityn elämässä. Ja Jumalan rakkaus ja Jumalan rakkauden standardit on erilaiset kuin tämän maailman standardit.
Jumalan rakkaus ei sano, että sä voit tehdä ihan mitä tahansa ja olla minkälainen tahansa. Jumala sanoo, että on mies ja nainen. Jumala sanoo, että meidän tulee asettaa rajoja. Jumala sanoo, että te ette voi tehdä ihan mitä te haluatte. Mutta miten me voidaan kuvastaa tätä rakkaudella? Miten me voidaan asettaa rajat niin, että me ei pelätä toisen ihmisen loukkaantumista, kuitenkaan loukkaamatta häntä? Että me puhutaan suoraan ja me ei olla riippuvaisia ihmissuhteista, vaan ymmärretään, että välillä se Jeesuksen, välillä se rakastaminen vaatii myös hintansa sillä, että ihmiset ei halua olla meidän kanssa. Miten Jeesus rakasti? Hän antoi oma henkensä. Ja sitä suurempaa rakkautta ei ole. Mä luen vielä pidemmän Raamatun kohdan. Ja sitten me päätetään siihen. Sori, kaksi kohtaa. Koska mä vaan rakastan Raamattua niin paljon. Ensimmäinen Tessalonikalaisille 4:9. Mä haluan lukea nämä Raamatusta sen takia, että siinä on voima. Te voitte itse myös palaa siihen. Te voitte myös itse silloin koetella ne. Te voitte koetella kaikki sanat. Te voitte itse myös oppia sen. Ja teidän tuleekin koetella kaikki sanat. Ensimmäinen Tessalonikalaisille 4:9. Veljes rakkaudesta ei teille tarvitse kirjoittaa, sillä Jumala itse on opettanut teidät rakastamaan toisianne. Eli Jumala itse opettaa meitä rakastamaan toisiamme. Miten upeeta. Johanneksen kirja on täynnä sitä, miten me rakastetaan, joten jos sä koet, että sä et ole vielä oppinut rakastamaan, lue Johanneksen ensimmäinen kirje. Siellä on hyvät selkeät ohjeet. Ja ne ohjeet menee jotakuinkin näin. Ensimmäinen Johannes 3:13-23. Luetaan pitempi pätkä ja sitten me päätetään rukoukseen ja sitten me mennään eteenpäin. Laittakaa vaikka silmät kiinni hetkeksi aikaa ja kuunnelkaa nämä Johanneksen sanat. Johannes oli se, joka laittoi päänsä Jeesuksen rinnalle, jota Jeesus rakasti eniten. Hän kuuli Jeesuksen sydämen sykkeen. Hän sanoi näin. Kuvitelkaa, että Johannes sanoisi nämä teille. Ei Joonas, Johannes, melkein sanoi. Älkää ihmetelkö, veljet, jos maailma teitä vihaa. Me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, sillä me rakastamme veljiä. Joka ei rakasta, pysyy kuoleman vallassa. Jokainen, joka vihaa veljään, on murhaaja. Te tiedätte, ettei yhdelläkään murhaajalla ole iankaikkista elämää, joka hänessä pysyisi. Siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että hän antoi henkensä meidän puolestamme. Meidänkin tulee antaa henkemme veljeemme puolesta. Jos joku, jolla on maallista omaisuutta, näkee veljensä olevan puutteessa, mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus pysyisi hänessä? Lapset, älkäämme osoittako rakkautta sanoin ja kielellä, vaan teoin ja totuudessa. Tästä me tiedämme, että olemme totuudesta, ja me voimme hänen edessään rauhoittaa sydämemme, jos se syyttää meitä. Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaiken. Rakkaani, jos sydämemme ei syytä meitä, meillä on rohkea luottamus Jumalaan. Ja mitä tahansa anomme, sen me häneltä saamme, koska pidämme hänen käskynsä ja teemme sitä, mikä on hänen mielensä mukaista. Tämä on hänen käskynsä. Meidän tulee uskoa hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen nimeen ja rakastaa toisiamme niin kuin hän on meille käskyn antanut. Ja nyt viimeisenä mä jätän teille. Rakastaminen ei tarkoita sitä, että me hyväksytään kaikki. Agape-rakkaus, agape kreikaksi, tarkoittaa rakkautta ilman pyyteitä. Ja se on sitä rakkautta, mitä me rakastetaan, että jokaisella on pääsy pelastukseen ja Jumalan rakkauteen. Mutta sitten on fileo-rakkaus, joka on mielipiteen tason yhteisymmärrys yhdestä sielusta ja mielestä asioiden, arvojen ja periaatteiden jakaminen. Ja sillä rakkaudella meitä ei ole kutsuttu rakastamaan jokaista. Tässä maailmassa on niin monta mielipidettä kuin on ihmistä. Ja meidän ei tarvitse olla samaa mieltä kaikkien kanssa. Ja me sekoitetaan nämä kaksi tekijää sillä, kun me annetaan kaikkien kukkien kukkia. Kato vaan, jos kun puutarhassa on rikkaruoho, kyllä mä menen sen sieltä repäsemään. Älä tuu mun tontille. Ehkä heitä vähän roundupia, että ei tule enää uudestaan.
pitäkää teidän tontti puhtaana, teidän elämä. Jos teillä on ihmisiä, joiden kanssa te jatkuvasti riitelette, välttäkää niitä. Toinen Timoteus 2:14 eteenpäin, välttäkää hedelmättömiä, yhtään niin kuin mihinkään johtavia keskusteluita ja riitelyitä. Ympäröikää ihmisen ympärillä, ympäröikää itsenne semmoisilla ihmisillä, kenen kanssa te jaette samaa rakkautta. Sieltä käsin te saatte rakkautta rakastaa muitakin, mutta ympäröikää itsenne Jumalan läsnäololla. Aloittakaa aamussa Raamatulla. Jättäkää aikaa niiden kanssa, kenen kanssa te rukoilette. Jos mahdollista, paastotkaa. Olkaa aktiivisia kirkossa. Tuokaa omat vahvuutenne, että me yhdessä saadaan osoittaa, minkälaista on Jumalan meille antama rakkaus. Ja kohta me lähdetään himaan. Mutta sitä ennen, meillä on vielä iso herätys edessä. Meillä on iso Jumalan voiman vuodatus koko maailmaan. Joten kasvetaan kypsyyteen. Kasvetaan siihen, että kun tuolta alkaa tulee ihmisiä uskoon, niin me voidaan olla niille esimerkkinä. Me voidaan johdattaa heitä lähemmäs Jeesusta, ilman että me itse kuormitutaan siitä. Aamen. Kiitos Joonas. Nyt se, joka nyt on ajatellut, että tulee tänne jakamaan, niin säästetäänkö se kahden viikon kuluttua? Nyt Pyhä Henki vaikutti niin, että me saimme tämän upean opetuksen ja jotta kaikki muu tässä olisi hyvässä järjestyksessä ja aikataulussa, niin rakastetaan nyt sitä maailmaa, joka kuolee ilman Jeesusta, jos me emme rakasta heitä. Ja tiedättekö, mikä on aika mielettömän ihana asia, kymmenien vuosien aikana ne ihmiset, suurin osa teistä, kaikki rakkaita, veljiä, sisaria, te olette osanneet todella rakastaa niitä lapsia, niitä ihmisiä, joilla ei ole mitään, ei ole edes Jeesusta ja sen
avun tarkoitus on nimenomaan, että Jeesus Kristus tulee heidän elämäänsä ja sen mukana myös kaikki fyysiset tarpeet. Ja tänä iltana meillä on sellainen kohde Afrikassa, että me saadaan nostaa vuohia. Ja jokainen vuohi, yksi vuohi maksaa 25 euroa, sillä meillä on mahdollisuus pelastaa koko sen perheen elämä. Ja tämä on ollut innostava ja ihana tapa auttaa Skandinavian lapsilähetyksen kautta Afrikassa näitä perheitä näiden vuohien kautta. Ja tehdään niin, että seuraavan laulun aikana, niin minä tuon tuohon keskipöydälle sen, mihin sinä voit antaa sen lahjasi. Eli otetaan toi 194, vaikka varmana laulaa Herrasta saan, koska se on nyt tänä iltana varmaan mennyt perille, että jokainen saa olla varma pelastuksesta ja armosta. Hyvä. Eli 194.
nyt ollaan tultu siihen tärkeään vaiheeseen, että me aletaan yhdessä rukoilla. Ennen sitä voin kertoa, itse asiassa tämä Joonaksen opetus, en aikonut tätä kertoa, mutta meille on tulossa 18.11. Se on lauantai-päivä. Oikeastaan koko päivän opetusseminaari siitä, kuinka tämä voisi toteutua sinun ja minun elämässä. Eli se tämmöinen intialainen pastori, Taion Singh, joka sulla on tuossa, tulee opettamaan tänne koko päivän tapahtuman. Laitakaa kalenteriin, mutta sitä ennen on kyllä päivä 21.10., josta tuolla on jo mainos, että ota mukaasi, jos kun lähdet täältä, niin se on, että he yhtä olisivat. Koska jos me emme ole yhtä, niin me sitten olemme eriksensä ja me emme kirkasta Jumalaa millään tavalla. Ja sen takia sekin päivä on hieno ja tärkeä päivä. Mutta sitten tässä on 2 viikkoa eteenpäin, niin täällä on tällainen kuin Utti Hietala. Erittäin mielenkiintoinen pastori, joka on loistava opettamisen armolahja. Hän on ollut 30 vuotta Venäjällä vankiloissa ja sairaaloissa kiertänyt ja nähnyt valtavia Jumalan ihmeitä siellä. Eli hän tulee tänne 2 viikon kuluttua. Ja sitten tänä iltana me vielä rukoilemme yhdessä, koska siinä on voimaa, tiedätkö? Siinä on valtava voima rukoilla yhdessä, niin kuin Pyhä Henki, joka meissä asuu, johdattaa meitä. Ja hän haluaa sen meidän kautta. Me ajatelkaa, miten valtava merkitys on sillä, että Jumalalla on kädet, silmät, sydän, koko tämä keho. Koska ei hän voi toimia, ei millään, ei missään määrin ilman sinua, ilman minua. Se on todella suuri vastuu, se on todella suuri ilo ja etuoikeus myöskin. Ja me saamme tosiaan sitten, täällä on tänään myöskin esirukouspalvelu. Joonas, ootko siunaamassa ihmisiä? Yeah. Ja Kristiina varmaankin on. Olet myöskin jo, täällä on myöskin, jos on henkilökohtaista rukousta tahdot. Mutta nyt siunaamme tämän lahjan ja sitten rukoilemme täällä vielä yhdessä. Kristiina varmaan tulee ja Joonas ja Leila, tule sinä myöskin. Niin rukoilemme vielä täällä yhdessä ja sitten sen jälkeen myöskin, jos et kaipaa tätä henkilökohtaista rukousta, niin täällä on katettu pöytä, ilta, hetki, teetä, kahvia. Pääset sinne nauttimaan yhdessä meidän kanssa. Unohtui sen verran sanoa, että semmoinen markkinointi, että nyt on tullut elokuvateattereen semmoinen kuin Jesus Revolution, Jeesuksen vallankumous. Mä kävin katsomassa sen viime viikolla ja mä kirjaimellisesti mä katoin silmät auki ja mulla vaan vuosi kyyneleet. Useamman kerran koko elokuvan aikana. Siinä on niin monessa kerroksessa Jumalan voimaa ja viisautta elämästä ja niin kuin ei semmoista Jeesus-tykitystä, vaan mitä on kristityn elämä. Ja jos sä oot seniori ikäluokkaa, etkä oot käynyt leffassa 10 vuosia tai koskaan, niin tää on semmonen, että tän sä voit mennä katsomaan. Ota sun lapset mukaan, ota sun työkaveri mukaan, ota naapuri mukaan, tää soveltuu kaikille. Filkinoteattereissa ja Biolex-teattereissa. Kiva. Tulkaa vaan tänne. Tulkaa vaan tänne. Tähän myöskin tähän Joonaksen opetukseen. Niin täällä vanhassa liitossa meillä on ihan valtava lupaus, joka puhuu juuri tästä samasta. Se on Hesekiel 26. Ja minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä nostan teidän ruumistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan. Siis hän vaikuttaa sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan, noudatatte minun oikeuksiani ja pidätte ne.
Ajatelkaa, se on valtava lupaus juuri tästä uudesta liitosta. Yes. Kiitos Isä Jeesuksen nimestä tästä illasta ja kiitos kaikesta siitä, mitä sä oot tänään meille puhunut ja meidän kautta tullut puhumaan. Kiitos, että saadaan kasvaa. Herra, sä Pyhän Hengen kautta annat meille sanan ymmärrykseen ja kasvuun sitä kautta, kun me aletaan elää sitä todeksi teoissa ja sanoissa ja ihan tunteissa. Me tehdään niin kuin Herra, sä ohjaat, niin tunteet tulee myös perässä. Ja se ilo, joka siitä tulee, on kestävä ilo. Silloinkin, kun elämässä on rankkaa, niin Herra, se ilo, se ei katoa. Koska se Herra perustuu pelastukseen ja parannukseen ja kaikkeen siihen hyvään, mitä se tuo tullessaan meidän elämään ja meidän läheisten elämään. Mä haluan vielä kiittää kaikki, jotka täällä on. Sillä tavalla, että haluaisin niin kuin siunata heitä vielä tässä lopuksi, mutta että mä annan nyt muille puheenvuoron. Silloin suoraan tässä. Joo, taivaissa me kiitetään tästä illasta ja tästä vahvasta, väkevästä sanasta, sanan ruoasta, mitä me ollaan tänä iltana saatu täällä osaksemme. Ja kiitos taivaan Isä, että me saadaan olla niin pieniä lapsia ja niin turvassa, Isä, tietäen, että sä oot hyvä ja sä rakastat meitä. Ja kiitos, että sä kuulet meidän rukoukset. Ja kiitos, että joskus sä sanot kyllä ja joskus sä sanot ei ja joskus sä sanot odota. Mutta kiitos Jumala, että sä kuulet ja sä vastaat ja sä tiedät, mikä on meille itse kullekin parasta. Ja Herra, me halutaan tänä iltana jättää elämämme sulle ja pyytää Herra, tapahtukoon sun tahtos meidän elämässä ja meidän elämän kautta. Ja kiitos Herra, että me saadaan lähteä tuonne arkeen jälleen. Herra, rohkaisten toinen toistamme, että uskotaan Jeesukseen. Uskotaan Jeesukseen. Jeesus on voittaja ja me ollaan voittajan puolella. Kiitos Jeesus, että sun veressä on voima. Ja kiitos Jeesus, sä tänä päivänä elät, sä oot ylösnoussut. Sä annat syntejä anteeksi, sä parannat sairaita. Kiitos Jeesus. Amen. Joo, Isä, mun rukous on, että he olis yhtä niin kuin minä ja sinä ollaan yhtä. Ja mun rukous on se, että me ollaan yhtä, niin kuin sinä ja Jeesus olitte yhtä. Mä pyydän, että nämä sanat muuttaa meidän elämän, niin kuin ne on muuttanut mun elämän. Mä pyydän, Isä, että sä ilmestyt sun taivaallisella totuudella jokaisen ihmisen arkeen, elämään, joka ikiseen ongelmaan, joka ikiseen vaikeuteen, joka ikiseen murheeseen, niin että Jeesus, sä saat tulla kantamaan niitä. Mä kiitän Isä sun voimasta. Mä pyydän Pyhä Henki, että sä täytät nyt jokaisen täällä olevan sun läsnäololla, sun voimalla. Jos on ollut pimeyden voimia, jotka on käynyt kimppuun, mä sidon teidät. Jos ne on ollut huolia ja murheita sielussa, mä pyydän Pyhä Henki, että sä lohdutat. Ja jos ne on haavoja ja traumoja menneisyydestä, niin mä pyydän, että sä lasket Jeesus nyt sun balsamoivan käden, jokaisen muiston, jokaisen kokemuksen, somaattisen ja psyykkisen ylle ehostavalla, eheyttävällä tavalla niin, että ne ei enää seuraa. Mä pyydän, että joka ikinen sairaus, joka ikinen kipu, parantukaa Jeesuksen nimessä. Nivelongelmat, sisäelinvaivat, iho-ongelmat, parantukaa Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä siitä, että sun rakkaus on se, joka puhuu kaikista kovimpaan ääneen. Ja mä pyydän, että se alkaa puhumaan jokaisen meidän elämään niin, että aamulla sä herätät meidät kuulemaan opetuslapsen tavoin. Amen. Tässä on joku, ehkä siellä netissä olet, tai sitten voit olla myös täällä paikan päällä. Joku Jumalan lapsi, sinä kuulut Jumalalle, sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle. Koin, että sinä olet jäänyt sinne tuomioon. Tuomion alle,
niin kuin sen sellaisen Jumalan, tuomitsevan Jumalan katseen alle. Ja tämä sitoo ja rajoittaa tosi paljon sinun elämääsi. Että se on tuomion Jumala oli vanhassa liitossa. Ja tämä armon aika, jota me nyt elämme, se on armon aikaa. Ja sen tähden rohkaisen sinua tulemaan sieltä tuomion alta ja sieltä siihen, mitä Jumala sanoo tässä hebrealaiskirjeen luvussa 4. Hän sanoo, käykäämme sen tähden uskalluksella rohkeasti armon valtaistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Ja Jumala sanoo, että kun sinä löydät tämän armon ja laupeuden elämäsi, ennen kaikkea itseäsi kohtaan, mutta myös lähimmäistäsi kohtaan, niin sinulle avautuu uusi tie, joka on kirkas ja joka on täynnä Jumalan tuntemista, ja sinulla alkaa aivan uudella tavalla prosessi tuntea Jumala isänä, tuntea hänet sillä lailla, kun siinä, missä sinä ikinä kuljet hänen kanssaan. Rohkaisen sinua menemään tämän kanssa, että pääsisit pois tuomion alta. Jumala ei tuomitse. Vaikka tämä maailma tekisi mitä hirvittäviä asioita, niin ei joudu siitä, että Jumala tuomitsisi ne. Ei Putinia eikä ketään muutakaan. Ei Jumala tuomitse. Nyt ei ole tuomion aika. Se on vihollinen, joka riehuu tässä maailmassa tällä hetkellä. Ja me rajoitamme hänen tämän vihollisen toimintaa rakastamalla. Amen. Herra, sinun omastasi me olemme antaneet. Anna sen olla siunaus veljille, siskoille ympäri hätää, tai siis siellä hätää kärsiviä. Ja kiitos Jeesus, että me saadaan tämän uhrilahjan kautta niin kun lähettää paitsi rahaa, niin iso pyhän hengen siunaus. Amen. Ja sinä siellä striimin äärellä ja jokainen teistä, jotka olette täällä, niin ottakaa vielä vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.